Tervetuloa tänne Timpurilta Talo YouTube-kanavalle. Tänään me asennetaan Hongan hirsipaneelia. Tähän pitäisi saada varasto, niin onnistuuko? Tottahan toki. Se on vietetty molemmista päistä vähän toi reunasta katoa auki, niin saadaan helpommin ruuvattua ja ei halkea toi paneeli. Pitää sinne laittaa, mutta otetaan vähän isompia sitten kun vedetään toi yläpääty tuolta kiinni, kun mennään sitten telineellä tuohon ylöspäin. Vedetään tälle puolelle vielä toi. No niin, avataan Hongan paketti, katsotaan mitä ylläreittää pitää sisällä. Pitäisi olla ainakin hirsipaneelia kuten onkin ja ei muuta kuin otetaan muutama tähän nippuun ja sitten kannetaan ja mennään asentaa suoraan. En ole muuten ikinä näin järeitä paneelia asentanut ulos. Eli vedetään ruuveilla kuitenkin kiinni. Mulla on autossa noita ruuveja. Eli syy minkä takia me nyt laitettiin se tohon korkoon yksinkertainen. Me vähän mitoitettiin tätä jakoa, että meillä tulisi ylöskin nyt se täys. Koska tää on vähän niin kuin se paraatipuoli mitä katsotaan. Se mitä tulee tonne taakse niin ei ole niin merkitystä, että kuitenkin jonkun mukaan pitää tehdä. Ja nyt me tonne päähän pitäisi osua silleen se paneeli nätisti saadaan hyvin lovettua ja sitten tulee siistin näköinen se yläpäätikin. Ja nyt me kiinnitetään tää vaatolla viimeistelynaulaimella muutamat sieltä täältä. Nyt me saadaan sitten rauhassa vedettyä. Sitten vedetään esiporausreijillä ja ruvvit sit sinne. Että no on 5 x 70 ruvveet. Periaatteessa ei tarvitse esiporausreikiä, mutta katsotaan vähän, että kumpi näyttää sit siistimmältä. Että jos siitä saadaan hyvä ruvvaus tuohon aikaiseksi ilman, niin voidaan vetää ilmankin, mutta että on tarvittaessa voidaan vetää esiporausreikä. Esiporaamiseen meillä on 4 mm terä, eli semmonen aina 70-80 pinnaa se teräpaksuudesta tai ton ruvin paksuudesta on se hyvä esiporausreikä. Ja se vedetään vaan ton paneelin läpi eikä tonne kiinnitettävää seinää, niin sillä estetään se, että se ei lähde halkeamaan. Kuten nytkin me laitettiin nämä päätylaudat, nämä on hiukan täältä päädyistä irti, jotta sitten se kiinnityksestä ei lähde niin helposti halkeamaan, koska leveä paneeli, niin siinä on aika paljon vääntöä, niin nyt sitten kun tää olisi voinut olla 5 senttiä tännempänä se nurkka, mutta me haluttiin nyt siirtää se 5 senttiä tänne sisäänpäin, niin nyt se saa tukevasti siitä ruuvattua näistä. Ja sitten tähän nurkkaan kuitenkin tulee se toi L-lista sitten. Katsotaan miltä meillä näyttää se. Ei kuule ihan hirveästi parempi voisi olla. Katsoppa itse. Ei se kyllä tarvitse esiporausreikää, menee tosi siististi. Vedetään tää alin nyt kiinni kauttaaltaan joka puolelta nämä 2. Sen jälkeen jos saadaan kaikki nostettua tähän päälle, täällä on kuitenkin hyvä tämmönen uros ja naaras pontti. Niin saadaan vedetty ne tuohon päällekkäin. Vedetään vaan viimeistelynaulamella nap kiinni ja sit voidaan katsoa molemmilla koneilla ruuvata putkeen. Häksä autosta toisen speedikulma. Nyt me vaan sitten molemmin puoli sitten sahataan nää täältä aina poikki. Ja nyt me päästään toisenkin puoleen
koolaus tekemään ja paneelit siihen ja sitten päästään sahaamaan se just oikeasta kohtaa poikki, ettei tuu niinku, ettei jää pykälää, kun se L-lista ei kuitenkaan ihan hirveän pitkälle peitä, että jos se lähtee menemään esimerkiksi vinoon. On tää kyllä aika jäykkää kamaa, vaikka tässäkin ovekohdalla 102 väliin, niin ei tää niinku, ei taivu ollenkaan. Tuo 600 jakukin tuntuu olevan vähän yliliioiteltu tälle. Mä piirrän tähän nyt merkit täältä silleen, että voi rauhassa sahata ainakin tosta niinku 5 sentistä. Eli alempi vielä sahataan kyllä, mutta se, että saadaan sitten se oviaukko kohdalle, että mihin asti, niin se tehdään sitten myöhemmin. Mutta nyt siitä päästään kulkemaan hyvin turvallisesti yli. Ja syy, minkä takia tämä nyt sahattiin, tästä jätettiin noin 5 senttiä tohon, niin me saadaan vielä tehtyä kaikki smyykilaudotukset sun muut sitten hyvin ja me saadaan vielä sahattua sitten niinku tarkemmin viivaa ja halutusta kohtaa sitten toi poikki. Et se on nyt vaan, että meillä on kulkuaukko siitä ja me tarvittaessa saadaan tänne sitten vaikka joku väliaikainen pressu, kun ovi on tulossa kuitenkin paljon myöhemmin. Niin otetaan ne telineet siitä ja toiseen päähän pukki, niin päästään ylöspäin. Niin samalla meidän pitää tuo yläpääty vielä tuolta viimeistellä. Mä saatin tämmösen pikkupalasen ja nyt me asetettiin tähän ylinpaneeli tässä vaiheessa ja me nyt merkataan tähän kaikki, mihin tulee koloset ja sen jälkeen päästään tässä alhaalla loveemaan ja sitten tää tulee viimeiseksi paikalleen. Tämmönen käytetään välissä yhtä paneelia, niin saadaan merkattua siihen kaikki nuo paikat ja tehdään vähän työstä helpompaa. Me saadaan suoraan käytettyä niinku sabluunaa tässä apuna. Et aina jos pystyy työskennellä jollain tavalla sabluunan kanssa tai muuten, niin niitä kannattaa aina hyödyntää. Silloin saa ne virheiden määrän pois siitä tai mahdollisimman minimiin, koska nyt ei meillä tule käytännössä mittauksia tässä ollenkaan, vaan kaikki tehdään niin kuin sabluunalla. Jos otatte 20 mittausta ja 20 sahausta siihen, niin suurella todennäköisyydellä, että jossain vaiheessa sinne tulee se muutaman sentin mittausvirhe, niin sitten ollaan kunnossa. Nyt seuraava homma on sitten, kun meillä on vedetty viimeistelynaulaa sieltä täältä muutamalla kiinni, mutta tää sen verran taipuu tää paneeli tuosta yläpää on semmonen, mitä 2-3 senttiä tuolta irti. Mä vedän nyt ennen vikaa paneelia kuitenkin nämä kaikki tästä kiinni. Ja sitten tässä käytetään ihan samaa tekniikkaa, mitä mä silloin tein oma se kämpän rimotukseen. Eli se on ihan jäätävä hidasta touhua, jos mä otan yksi kerrallaan ruvin tosta, niin käännetään nämä kaikki ruvit. Mä tuon vähän lähemmäksi, niin näette miten tää menee. Nyt ne kaikki on tosta suoraan kottaa koneella ja ruvaa ja sitten aina pääsee työntämään sormilla siitä seuraavan ruvin. Se nopeuttaa tätä touhua aika merkittävästi. Täällä on 3 sentin jaolla tai 3 sentin välein laitettu noin merkit tuolta 3 ja sitten piirretty tommonen kevyt haalea viiva lyijärillä, niin sitten kaikki olisi silleen niinku siistin näköistä, mutta ei mitään, ruvetaan ruvaamaan, niin näette mitä mä tarkoitan. Mä en nyt vedä tuohon väleihin vielä ruvveja, koska meillä on aika vähissä. Mä oon ruvannut nyt tässä 2 laatikkoa eli 200 ruvvia. Mä otin 300 ruvvia, että sillä varmaan päästään hyvään alkuun, mutta nyt on enää jäljellä se 70-80 ruvvia. Niin tosissaan me päästään nyt tästä tää seinä sahaamaan tosta pielen niinku tasa. Mä ajattelin kokeilla, että miten toi multikutteri, meillä on kuitenkin hyviä teriä, että sillä saa helposti vedettyä vasten, koska
meillä toi nurkkalista kun tulee, niin sille ei ole juurikaan anna armoa, kun se on sen verran pieni. Et se ei ole kuin ulkomitat on 5x5 senttiä. Eli näähän tämmöisellä paneelilla voisi vaikka vetää jiiriin ne nurkat, mutta jiirit on vähän semmosia, että pitää harkitusti käyttää, koska sitten tämmöisessä ulkorakennuksessakin ne hyvin herkästi sitten niin kuin lähtee vähän elämään ja sen jälkeen ne jiirit näyttää tosi torkalta, kun siinä on niin kuin, no, jostain kohtaa auki ja muualta kiinni. Ja pitäisi kuitenkin, jos ne haluaa oikeasti, että ne kestää semmoiset jiirit, niin se pitäisi käytännössä laittaa liimat ja sitten jotkut tulpat sinne väleihin. Et jotkut niinku puutapit käytännössä. Sitten kun ihmettelette joskus, että minkä takia erilaisia mittoja sun muita on, kun puratte jotain vanhoja rakenteita, niin se on just sitä varten, koska ne, mitta 170, se pitäisi muistua helposti, mutta tässä kun höpöttelet ja puhut kaikkea, niin muutamassa vastaat puhelimeen, niin välissä silleen, että paljon se mitta nyt olikaan, niin sitten riittää, että katsoo. Ja muutenkin se, että se jää paljon paremmin muistiin, kun se kirjoittaa johonkin. Vaikka se kirjoittaa semmoiseen paikkaan, ettei sitä pääse edes näkemään, niin se jää paljon paremmin tonne mieleen. Tuo siellä keskelle mieluummin ja sieltä pidä sitä päät vähän ylhäälle, ettei se sieltä kinnaa kiinni. Nyt me saadaan siististi tähän asennettua palanen tonne kiinni, että siitä ei jää niinku kolosta sinne. Ja täällä sitten on normaali ilmankierto tosta, niin se ei haittaa vaikka toi näkyy hiukan, kun se on ihan siistin näköinen. Kun mehän mitoitettiin tää siten, että toi etupuoli on se priima. Että tää takapuoli tulee ihan siistin näköiseksi, vaikka se tulee tohon asti. Se jää vähän isompi aukko, mitä tonne etuosaan, mutta mieluummin se, kun jättää semmoista pikkusoiroa sinne ylös, kun se ei tule kestää. Molemmista alapäistä ja yläpäistä mä leikkaan ihan multikutterilla tän. Sen jälkeen me saadaan suoraan vedettyä passilla siihen viivat ja sitten vedetään käsisirkkelillä läpi. Niin silloin se on varmasti oikeassa kohtaa. Ja se, että se ei haittaa, vaikka nämä leikkaisi niin kuin millin liian pieneksi nämä nurkat, kun näihin tulee se lista. Mutta se tässä on ongelmana, että ei voi jättää milliikään niin kuin kovaksi, koska muuten se lista ei asetu siihen kunnolla. Sinne jää rakoon väliin. Se ei olisi nättiä. Eli se on siinä hyvä. Kato, ei voi paljon tarkemmin osua siihen rumpiin.
Moro! Tere! Täällähän alkaa olemaan paneelit paikoilla. Joo, miltä se nyt näyttää? Se on ainakin ihan viivasuorassa kaikki linjat. No siis todella hyvältä. Mä itse asiassa kattelin tuolta Instagramin kautta just kuinka sä keulit sillä, että miten on laitettu nätisti nää, niin ne on kyllä kieltämättä tosi nätisti. Et tässähän se ammattilaisia aina erottaa, että onko nämä niinku laitettu nätisti vai ei. Että jos me oltaisiin Appiukon kanssa tehty tätä näin, niin tää olisi enemmän semmoinen yhdistä pisteet peli, mistä syntyy sitten semmoinen, tiedätkö, hieno kuvio loppujen lopuksi, kun ne ruuvit vedetään kaikki just nimenomaan semmoinen. Mutta mulla on pakko kysyä sulta, että miltä susta tuntuu, koska mullehan tää hirsi on niinku nyt tässä viimeisen vuoden aikana tullut tosi tutuksi, niin miltä tuntui laittaa tämmöistä niin kuin vähän järeempää hirsipaneelia tähän, tuntuuko hyvältä? Joo, siis tää oli tosi mukava laittaa. Mä vähän yllätti, kun nääkin oli 5,30 pitkiä, että kuinka hyvin se kuitenkin meni ponttiinsa. Kun se tämmönen järeä paneeli, niin se ei tarvitse olla mutkalla kuin ihan niin kuin millin verran. Niin. Milli 2, niin sitä joutuu oikeasti niin kuin tosissaan vääntämään, että sä saat se paikalleen. Mutta niin pienellä naputtelulla kaikki meni, että yllätyi siitä niin kuin kuitenkin laadusta, että yleensä se pienenkin paneelin kanssa joutuu vähän tapella, mutta tää ei anna taas periksi. Aivan. Niin järeetä. Niin... Sepä. Joo, ja jos ihan niin kuin visuaalisesti miettii sillä niin kyllä tää nyt kun tässä verrataan tuohon vieressä olevaan taloon, niin onhan se kiva, että tää on niin kuin samaa maailmaa tässä. Että kyllä se vaan. Hirsi on aina hirsi, kuule. On se näin. Nyt meillä on tänään tarkoitus saada tää ulkopuolelta kokonaan valmiiksi, että laitetaan nurkkiin vielä noi L-listat ja räystää tosta, niin sen jälkeen me päästään tuonne sisälle sitten kipsiin laittaa. No niin. Mutta mä nyt sanon sen verran, tänään kuitenkin perjantai, niin älä nyt ittees kuitenkaan ihan loppuun ajaa. Pitää ottaa jotain tavoitteita, niin aina sille tietää, että siihen asti tehdään ja sitten lähdetään kotiin. Just näin. Se on minkälaisia tavoitteita sulla on viikonlopulla? Pitää lähteä vissiin hakemaan muksut mökiltä. Aha! Mieluummin lähtisi ajaa prätkällä, mutta ne ei oikein mahdu kato kyytiin. Eikö sulla sivuvaunu? ei oo. Eikä voi uskoa, että emäntä suostuisi, että mä ottaisin edes niitä kyytiin, vaikka olisi. Just näin. Hei, mä lähden papattaan tonne omia töitä tässä välissä, niin mukavaa viikonloppua ja ei muuta kuin mökkiä kasa. Joo. Hyvä. Moro! Moro! Nyt kun meillä jäi muutama tätä hirsipaneelia ylimääräistä, niin nyt keksittiin tässä sitten lennosta, että ei näitä viitti mihinkään roskiin heittää tai kierrätykseen, niin tehdään näistä toi yläpuolelle sitten räystäslauta kiertämään, niin saa samaa ulkonäköiset siihen ja saa tämmösen leveä lanku kuitenkin, mutta ihan tämmöisenä 26 senttisenä tää on vähän turha iso, että leikataan tästä 19 senttinen ja laitetaan sitten se tuohon kiertämään ympäri, niin se sopii sitten tähän koko rakenteeseen nätisti. Ja tosissaan alunperinhän me suunniteltiin, että tää on maksimissaan 3,5 metriä, sen mukaan laskettiin, niin siksi meillä löytyy niin kuin periaatteessa molemmin puoli 2 paneelia ylimääräistä, niin nyt ne riittää tähän yläkiertoon sitten läpi. Onko se siellä hyvä?
Kiitos kun jaksoitte katsoa tänne videon loppuun asti. Me jatketaan täällä huomenna sitten noiden kipsien kanssa ja nähdään taas ensi viikolla. Ei muuta kuin hyvää ja rauhallista viikonloppua.